No oikeessaan sä olit. TTL:hän se aine oli. Leikkautetaan tää nyt 2-3 kertaa kiinni. Se on toinen leikkaus. Sitten otetaan 3. leikkaus. Noin, ja sitten pelastetaan TTL:llä se tosta. Näin. Eli nyt se reagoitteen lämmön kanssa ja ampeerit tippuu. Eli sama toimintaperiaate kuin X1R metallihoitoaineessa, mitä käytetään moottoreissa, voimansiirrossa YMS. Eli se reagoi lämmöstä tuohon kitkapinnalle ja kitka vähentyy, se on 60 pinnaa. Mä voin nyt lisätä tähän niin paljon limppuja kun mä vaan jaksan. Eli tää on huikea tuote teollisuuteen, maatalouteen, maanrakentamiseen. Taivaskatkolla mihin voi laittaa mielikuvituksella. Kun metalli on metallia vasten ja se on tavallaan liukuva liike, niin silloin tää on aivan huikea. Laitetaan siihen 10 limppu. Ampeerit aivan minimaaliset. Moottori ei kuumene. Että nyt voi pitää kyllä ne autotalli-insinööri päänsä kiinni, joka väittää, että tää on joku helvetin käärmeöljy. 11. Eli tää Timken laite luo painetta tuohon pinnalle ja tällä katsotaan se, miten paljon se kestää pintapainetta. 12 limppu ja sitten voidaan kädellä painaa tätä kiinni. Ei lähe. Kone siirtyy jo. Sitten otetaan uusi. Ei vittu, ei leikkaa. Ei saatana leikkaa millään. Ei leikkaa. Antaa kone periksi. Eli TTL on härkänen. On härkänen. Metallipinnoille. Ihan mihin vaan. Liukuoviin. Teollisuuteen. YMS. Malautetaan Kovaliemi. Yes.